Täällä mennään Jessen kanssa. Vesisateessa. Vesisateessa. Meillä on testissä sade. Ja sateen varjot. Mitkä on Jesse tunnelmat? Täh. En muista. Et muista mitkä tunnelmat? Toimiiko sateen varjo? Toimii. Ei oo pää kastunut. Tuossa näyttää sun pipoa. Ei tää laihi melkein näy kovin hyvin. No ei näy kovin hyvin. Kiepon pipo. On kiepon pipo. Mutta joo. Täällä mennään kosteissa tunnelmissa. Sateenvarjo toimii. Ei oo kastuttu kauhean pahasti. Käydään kaupassa ja palataan sitten.